Helmikuun 24. päivänä jokaisen ukrainalaisen elämä muuttui ennen ja jälkeen tilaan. Täysimittainen sota alkoi, tuhoten monien ihmisten elämän ja kohtalon. Talvi Ukrainassa on haaste paitsi etulinjalle, myös sadoille tuhansille ihmisille, jotka elävät selveytymisen partaalla. Joka päivä lämmityskeskuksiimme tulee ei-toivottuja ihmisiä. He ovat yksinäisiä, hylättyjä ja näyttävät olevan merkityksettömiä kenellekään, eläen köyhyysrajan alapuolella. Useimmat heistä ovat vanhuksia ja vammaisia. Jotkut ovat menettäneet kotinsa sodan vuoksi, jotkut sairauden vuoksi, ja joillakin ei yksinkertaisesti ole ketään. Juuri lämmityskeskuksissa tapaamme nämä ihmiset ensimmäisen kerran. Ja sieltä alkaa matka, joka johtaa heidät turvakotiimme. Olemme palvelleet ihmisiä, jotka maailma usein hylkää. Tänä aikana yli 1000 vanhusta ja vammaista on löytänyt turvapaikan turvakodistamme. Annoimme heille sen, mistä he olivat olleet vailla vuosia. Lämpöä, hoitoa, lääkinnällistä apua, ruokaa, puhtaita vaatteita. Ja mikä tärkeintä, mahdollisuuden toipumiseen ja pelastukseen. Asuin kaduilla 18 vuotta. Olen asunut turvakodissa 8 vuotta. Asuin Kiovan kaduilla yli 5 vuotta. Sitten minut tuotiin tänne turvakotiin, jossa olen asunut yli 6 vuotta. Asuin kaduilla yli 5 vuotta. Sitten minut tuotiin tänne. Ja olen ollut täällä 9 vuotta. Vaimoni Alena ja minä olemme pakolaisia Bakhmutin kaupungista. Kotimme tuhoutui täysin sodassa. Olemme nyt ostaneet täältä uuden talon. Yhdessä palvelemme ihmisiä, jotka ovat myös kärsineet tästä sodasta. Olemme pakolaisia Bakhmutin kaupungista Donetskin alueella. Tulimme tänne, kun talomme oli jo täysin tuhoutunut. Täällä palvelemme kristillistä lähetystyötä Uusi elämä. Mieheni ja minä olemme koulutukseltamme sairaanhoitajia ja palvelemme ensihoidossa. Autamme ja huolehdimme lapsista. Palvelemme Herraa ja ihmisiä. Minä ja lapseni olemme pakolaisia Nikolajevista. Olemme olleet tässä keskuksessa käytännössä täysimittaisen hyökkäyksen alusta lähtien. Ja palvelemme Herraa täällä. Olemme pakolaisia Melitopolista. Olemme asuneet täällä ensi- ja lastenkodissa täysimittaisen sodan alusta lähtien. Palvelemme Herraa perheemme kanssa. Vanhusten hoitokeskuksen ansiosta kadulla asuvien ihmisten elämä muuttuu radikaalisti. Nämä ihmiset löytävät kutsumuksensa ja palvelevat siten muita. Yli 80% turvakodistamme kulkeneista ihmisistä on tullut tuntemaan Jumalan, tehnyt liiton Herran kanssa ja kastettu. Kaduilta tulleet ihmiset eivät löytäneet vain kattoa päänsä päälle. He löysivät taivaallisen isänsä. Turvakotimme ei enää pysty selveytymään avun tarpeessa olevien ihmisten määrästä. Meillä ei ole tarpeeksi tilaa, meillä ei ole tarvittavia olosuhteita vammaisille ihmisille, eikä meillä ole kapasiteettia ottaa vastaan niitä, jotka koputtavat ovellemme joka päivä. Joten tänään, 16 vuoden jälkeen, teimme päätöksen ja otimme uskon askeleen aloittamalla suuren, täysimittaisen turvakodin rakentamisen vanhuksille ja vammaisille. Se on tila 310 ikäihmiselle mukaan lukien paikat 60 vammaiselle palliatiivisen hoidon potilaalle ja vanhuksille, lämmin varustettu kaikella tarvittavalla, lääkärin vastaanotoista kuntoutushuoneisiin ja erityisolosuhteisiin erityistarpeisille ihmisille. Joka päivä kylmyys vie ihmishenkiä, välinpitämättömyys vie toivon, ja juuri nyt enemmän kuin koskaan nämä ihmiset tarvitsevat apuamme, emme voi jättää heitä kaduille, joten tänään käännymme puoleenne yksinkertaisella mutta tärkeällä vetoomuksella. Rukoilen, pyydämme teitä rukoilemaan tehtävämme puolesta, turvakodin rakentamisen puolesta, jokaisen ikäihmisen ja vammaisen puolesta, jonka elämä tänään roikkuu hiuskarvan varassa, sillä rukous avaa ovia siellä, missä ihmisvoimat loppuvat. Hyvä ystävä, kutsumme sinut taloudelliseksi kumppaniksi vanhusten ja vammaisten suojan rakentamiseen.
Se on yksinkertainen tiili. Tiilen hinta on $1,50. Tarvitsemme 7000 tiiltä ensimmäisen kerroksen rakentamiseen, ja yksi näistä tiilistä voi olla sinun. Tällaisten kivien avulla rakennamme lämpimän, turvallisen ja mukavan kodin vanhuksille ja vammaisille, jotka tarvitsevat apuamme. Lahjoituksesi ei ole vain rahaa. Se on jonkun katto pään päällä, jonkun mukavuus ja jonkun koti, ja se on erittäin arvokasta tällaisille ihmisille. Kiitämme etukäteen kaikkia, jotka ovat päättäneet osallistua tämän suojan rakentamiseen. Se on meille erittäin arvokasta. Suunaamme kotejanne, perheitänne ja työtänne. Ryhdy lähetystyöntekijäksi, kutsumme sinut osallistumaan tehtäväämme ja tulemaan osaksi tiimiämme. Liity meihin tuomaan rakkautta ja toivoa unohdetuille. Yhdessä voimme viimeistellä tämän suojan rakentamisen ja antaa ihmisille elämää, lämpöä, huolenpitoa ja pelastusta. Emme rakenna vain rakennusta. Rakennamme kotia. Rakennamme uutta elämää. Rukoile. Lahjoita. Ryhdy lähetystyöntekijäksi. Sinun panoksesi on välttämätön Jumalan työlle. Jumala siunatkoon sinua.